irti asvesta. Kerro se, mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? What the fuck? Mitä vittua? Häh? Mitä vittua? Mä en ymmärrä, nais mit... Ai vittu. Ai vittu. Mitä vittua? Vittu kun syödä hakkaa. Mä en ymmärrä. Mitä vittua? Miten vitussa? Mitä vittua? Vittu kun tulee messake. Mitä vittua? Mä en ymmärrä. Mun